Se on pojat käynnissä sieltä. Siitä lähtee. Näin se menee. Täällä on 3 kappaleen nyt kavereita. Tervetuloa Tero Vuorinen kirjakeskustelijoiden Juhan ja Mikon joukko. Kiitos. Mukava olla täällä. Miltäs tuntuu? Oikein hyvältä. Kiitos kun kutsuitte. No niin. Ja kyseessä on siis kirjailija Tero, ja Terolta on ilmestynyt strategiakirja. 25 työkalua. Sä oot aiemminkin kirjaillut, silloin oli 20 työkalua, nyt on ilmestynyt tällainen uusi kirja, 25 työkalua. Joo, ja jotta saatiin toi 25 työkalua, niin siinä on Tuomas Huikkola mukaan. Niin, kyllä. Tuomas toimii proffana Vaasassa johtamisen yksikössä, ja saatiin vielä niin kuin tsekattua nämä ajatukset, että onhan ne nyt linjassa kaikkien uusimpien juttujen kanssa, ja muuten sitten täydennetty sitä, mitä on silloin 10 vuotta sitten aloitettu tämä homma ja päivitetty tietty kaikki esimerkit ja muut sitten myös tähän päivään. Kyllä. Mutta kerro hei alkuun, miten alun perin ensimmäinen kirja syntyi? Mihin tarpeeseen? Kenelle? No oikeastaan se ajatus tuli siitä, että mä koulutin aika paljon MBA-kursseilla ja siellä niin kuin useampikin kysyi sitä, että okei, joo, nämä on kiinnostavia juttuja, mutta että mistä löytyisi niin kuin työkaluja tähän hommaan? Että mistä löytyy työkaluja? Sitten mäkin, että no löytyyhän niitä, että niin vaikka Palan Scorecardista on kirjoitettu kirja ja strategiakartoista löytyy kirja ja Sinisen meren strategiasta löytyy kirja ja niin edelleen. Mutta ehkä se oli sellainen kuitenkin aika raskasta, se oli niin kuin kirja per työkalu ja sitä rataa. Ja sitten silleen, no joissain laajemmissa jenkkikirjoissa löytyisi monenlaisia, mutta kyllä sinne niin kuin ripoteltu, että sitten ei oikein ehkä tiennyt, että mitä mä näistä käytän. Siellä oli lypsylehmät ja tähtituotteet ja niin kuin siis kaikki silleen sekaisin. Niin sen takia oikeastaan siitä se ajatus lähtee, että pitäisi tehdä tämmöinen, jäsentää tämmöinen käsikirja ja jättää sitten lukijalle se mahdollisuus, että hän voi sitten päättää, että mitä niistä käyttää tai mihin uskoo. Tavallaan, että minkä ajatuksen perusteella sitten lähtee tekemään sitä. Tai mihinkä liiketoiminnan vaiheeseen tarvii mitäkin työkalua. Niin, että mitkä on ne sen lukijan tarpeet ja tosiaan liiketoiminnan vaihe ja muutenkin. Näin. Joo. Mikko, sä tykkäsit tästä kirjasta kovasti. Sä palkitsit tämän vuoden 2023 sun kirjakeskustelukirjana. Joo, todellakin. Siis uniikki kirja. Ja niin kuin sanoit, niin siis ei tämmöistä työkalua oikeastaan löydykään mistään. Ja mä pidin erityisesti siinä, että te olitte eritelleet eri liiketoiminnan kehittämisvaiheeseen sopivia työkaluja. Joo. Että te annoitte sen niin kuin saman tien niin kuin lukijalle, että jos pitää tehostaa tai tehdä niin kuin muutosta tai kasvaa, niin millä työkaluilla sitä voi lähteä tekemään, koska sehän on se yleensä vaikeus, mihin yleensä palkataan konsulttia. Meillä on tämmöinen liiketoiminnan vaihe, me aiotaan fuusioitua tai meidän pitää tehostaa tai jotain, niin sitten palkataan konsultti, koska konsultilla on ne työkalut siellä, niin nyt ei ole tietenkään tarkoitus niin kuin tehdä konsultteja työttömäksi, mutta kasvattaa sitä liiketoiminnan johdon ja asiantuntijoiden kyvykkyyttä arvioida, että minkälaisilla asioilla me voitaisiin mennä eteenpäin. Joo, just näin. Ja se, että yksi sellainen, mikä mun mielestä on se ongelma, että jos joku vaikka firma ajattelee, että meidän pitäisi olla innovatiivisempia, meidän pitäisi löytää ihan uuden tyyppisiä niin kuin liiketoimintamalleja tai muuta. Sitten kuitenkin saattaa olla mielessä, että aina kun tehdään strategia, niin sieltä otetaan balance scorecard. Eli tavallaan se logiikka meni silloin niin, että me nyt otetaan tämä, hinkataan, mittaroidaan, tehostetaan niin kauan, että meillä tulee joku ihan uusi innovaatio, mikä on niin kuin tavallaan hullua. Eihän se voi tulla siitä, että sä tavallaan tarkastelet olemassa olevaa systeemiä, hinkkaat sitä paremmaksi ja paremmaksi, millä on siis iso arvo. Siis usein sitä tarvitaan. Tai saattaisit jonkun laatutyökalu, niin kuin lähtisit kehittämään niin kuin laatua ja odotat valtavaa innovaatiota. Että se strategiatyö olisi niin harkittua, ei silleen, että katsotaan, että se on aina tätä samaa. Ja ihan samalla tapaa, että jos jollain on vaikka kannattavuushaasteita ja muuta, niin jota toimii vaikka toimialalla niin hyvin rauhallisesti muuttuva ja asiakkaat arvostaa erityisesti alhaista hintaa ja laatua, niin miksi siellä sitten ihan hirveästi tehtäisiin jotain heikkoja signaalien metsästystä ja Sinisen meren strategioita. Tämä on niin se yksi, löytyisi ne oikeat välineet. Totta.
jos Juha, et pahasti, mä kysyn 2 kysymystä vielä putkeen, kun päästiin vauhtiin. Niin, no ensinnäkin, tietenkin kun kirjan lukee, niin sitten aina tulee myös mieleen kysymys siitä, että mitä ei niin kuin osaa tai mikä ei ole kirjoitettu. Tämä on rivien välissä. Mitä olisit vielä halunnut sanoa lukijalle sen lisäksi, että sä oot nyt tuonut nämä työkalut näytille? Joo, no ehkä siihen sitten jotenkin jotain esimerkkejä niin kuin vielä lisää. No miten ja paljonko niihin pitäisi käyttää aikaa. Ja ehkä jotain vielä silleen enemmän kädestä pitäen. Että näin se nyt menee. Lähden nyt tuosta liikkeelle. Ja ehkä sellaista, että jos pystyisi madaltaa sitä kynnystä. Ettei ajattele niin, että periaatteessa 5 minuutissakin voi jonkun viitekehyksen mukaan jäsenellä asioita ja sitten miettiä, olisiko tässä idea vai ei. Et ehkä semmoisia jotenkin, jos saisi vielä kannustettua, helpotettua, madallettua kynnystä, koska suurin osa näistä työkaluista on sellaisia, että ei, vaikka nämä on niinku tunnettuja, niin ei niitä silti käytetä. Kuitenkin se on fakta, että vaikka joku SWOT, sen melkein kaikki tietää, että mikä se on ja sitä käytetään. Mutta suuri osa on muuten sellaisia, että silti se kynnys on liian suuri tai se on liian raskasta tai joku siinä mättää. Joo, mulla lukijana tuli semmoinen mieleen, kun mä luin tätä, että sitten kun teille tulee se 30 työkalukirja, niin siellähän voisi olla vähän niin kuin reseptiikassa, että kerrotaan, että kuinka kauan joku projekti kestää, kauanko esimerkiksi tämä ruoan valmistaminen kestää. Paljon tarvittaisiin ihmisiä ja ehkä joku kustannusarvio voi olla vähän hazardi, koska se niin kuin muuttuu ajassa, mutta jotain tämmöisiä vähän niin kuin materiaalisia asioita, koska sehän on niin kuin liikkeenjohtaja. Toihan reseptikirja, hei. Tuomas, kun näet tämän, niin kun ollaan vähän mietitty tulevia juttuja, niin se just sellainen, että jos sä lähdet tähän, että tämä on nyt joku kanapata, missä menee 4 tuntia. Älä tartu tähän, jos sulla on niin kuin koko kiire. Niin, No sitten se toinen kysymys. Pidin kaikista, mitä ehdotitte ja arvostan niitä suuresti, mutta sitten mä mietin tätä employer branding. Mun mielestä se on niin kuin enemmän toimenpide kuin strategia, niin tämä olisi kiinnostavaa kuulla sun näkökulma siihen, että miksi te valitsitte sen. Joo. No oikeastaan se, että just tämä, niin kuin sanoin, että kumpa ihmiset ottaisi niitä oikeita menetelmiä käyttöön. Ja sitten vähän samaan aikaan myös sellainen, että tulee sellaista niin kuin hoksautusta siihen, että nämä on ihan erilaisia, ne lähtee eri asioihin. Ja tavallaan se, että kaikkihan pyrkii menestykseen. Siis julkishallinnossa pyritään vaikka johonkin vaikuttavuuteen ja bisnesmaailmassa yleensä sitten, että saataisiin euroja. Mutta se, että miten se siihen pyrit. Ja esimerkiksi toi employer branding, niin se on siellä semmoisena, että se ei ole tosiaan mikään massiivinen eikä mikään mainstream juttu, mutta ehkä niin kuin hoksauttamassa. Että entäs jos vaikka yrityksen menestyksestä, että sillä, että millaisia ihmisiä sä saat sinne töihin, niin sillä on paljon suurempi merkitys kuin miten sä pyörittelet balance scorecardia tai teet jotain 5-vuotissuunnitelmia tai muuta. Että entäs jos tässä hommassakin on kyse niin suurimmaksi osaksi siitä, että miten sä onnistut rekrytoinnissa. Että tavallaan se, että jos mä saisin 50 työntekijää, jotka on parempia kuin sun 50 työntekijää, ja sä saat sitten niiden kanssa tehdä niitä suunnitelmia siellä järjestelmällisemmin kuin minä teen, niin voi olla, että mun business voittaisi sitten kuitenkin. Että tavallaan semmoinen ehkä herättämässä enemmänkin ajatuksia, että se ei ole mikään semmoinen niin iso juttu siinä mielessä. Tai sanotaan, että se ei ole mikään vakiintunut tai perinteinen strategiamenetelmä. Mutta ehkä sellaisena, että entäs jos se meidän menestys, ja koskee myös julkishallintoa, isoja rekrytointihaasteita ja vaikeuksia löytää työntekijöitä. Siinä harkittavaksi. Onko se vähän niin kuin se Jim Collinsin ajatus siitä, että ensin hommataan oikeat ihmiset bussiin ja sitten sen jälkeen päätetään, mihin se lähtee? Se olisi just näin. Tai tämä Warren Buffettin, että hire well ja manage little. Se on se hänen filosofialla. Kato, isännät on ihan hirveässä vauhissa siellä. Strategia innostaa. Kyllä. Strategia innosti joskus meitä aikoinaan Teron kanssa. Ollaan Vaasan yliopiston kasvattaja ja luettu johtamista ja strategista johtamista. Ja Terosta tuli tohtori ja myös musta tuli startup-yrittäjä tänne Agridiin, mistä tätä nauhoitusta Espoosta täältä kasvuyrityskeskuksesta tehdään. Ja tuossa
jos meillä on historiaa, niin kirjakin avaa jotenkin hienosti jotenkin sellaista historiakatsausta niin kuin strategiaa tai niin kuin työkaluihin, strategiatyöhön ja siihen tekemiseen. Ja silläkin lailla myös kirjassa on niin kuin mun mielestä iso arvo tähän niin kuin suomalaiseen niin kuin kontekstiin. Ja nyt ehkä se oma opiskeluaikakin näyttäytyy niin kuin erilaisena ja ymmärtää, että palaseiskolikaari ei ole ihan kaikki. Ja kirjassakin sä jotenkin nostat, että useampaa työkalua on hyvä käyttää ja siinä voi olla niin kuin silleen muokkautuvuutta, että mun mielestä kirjalla on silleen iso arvo. Mutta jotenkin halusin tuoda keskustelua ehkä silleen taaksepäin niin kuin taustaan, kirjan taustaan, ehkä meidän taustaan ja näin. Ja sitä kautta myös Tervo vähän sun taustasta. Sä vastasit tuossa aikaisemmin siihen, että tavallaan miksi sinä ja te olette kirjoittanut tätä kirjaa ja oli tämä, että halusitte tuoda näitä työkaluja niin kuin esille. Mutta miten sä ajattelet sun taustaa, mikä sua tässä aiheessa kiinnostaa tai jotenkin semmoista henkilökohtaisuutta siihen? Mikä sut tuo strategian ja tämän kirjan tekemisen äärelle on tuo ja on johtanut sitten tähän, että sä oot pistänyt kokonaan? No joo, ehkä se, näin kun katsoo taaksepäin, niin tämä niinku make sense, että silloin ennen kuin tuli Vaasaan opiskelemaan, niin mä olin lukenut itseni koneinsinööriksi, tai se oli vähän kesken. Aha, niin, totta. Niin nyt kun sanotaan koneinsinööri, niin eikö toi vähän näytä koneinsinöörin tekemältä strategiakirjalla? Eli siis halki, poikki ja pinon. Ja sitten Vaasassa opiskelin tosiaan, ja sitten jäin sinne Vaasaan hommiin johtamisen yksikköön. Ja rupesin tekemään väikkäriä. Ja se oli silloin, se koski niin kuin yritysverkostojen johtamista se väikkäri. Mutta siinä sitten aika pian, eli silloin elettiin 2000-luvun, 2005 mä oon väitellyt, että sitten pari vuotta sitä ennen oltiin siinä tekemään väikkäriä. Mutta siinä sitten varmaan 2003, kun sinne jäin hommiin, niin nämä strategia-asiat rupesi kiinnostaa. Ehkä sen takia, että se oli jotenkin niin vaikeaa se oli sellainen monimutkainen, niin kuin epäselvä maailma. Ja muistaakseni, siis mulla oli erittäin hyvä todistus mutta muistaakseni mä sain strategisen johtamisen kurssista 1. Oikeesti? Mäkin sain varmaan parempaa. Mä en koskaan kysynyt aiheessa, mutta siinä saattaa ihan hyvin olla, että siinä oli virhe. Mutta mä vaan silleen nielasin. Okei. Eikö sä usko? En käynyt kysymässä aiheessa. Voi olla, että siis oli mennyt meidän paperit sekaan. Se oli silloin. Ja siitä sitten rupesin näitä asioita niinku pohtimaan. Ja jotain tuli sitten kirjoiteltuukin. Ja sitten me ruvettiin, kun mä olin siinä asemassa, että pystyin itse päättämään niin että rahoitushakemuksia ja muita, niin suuntasin niitä näihin. Niin kuin, erityisesti mua kiinnosti se, että miten sitä strategiaa tehdään. Niin kuin just, että kun tehdään strategia, niin millaisella prosessilla. Niin kuin silloin tuli tehty jotain konsulttijuttuja siinä sivussa. Että no miten mä teen, kun joku haluaa strategiaa, mikä on se paras tapa. Tuli mietittyä kaiken maailman niin kuin strategiaviikkoja ja tämmöisiä. Ja siis monenlaisia, että olisiko se näin, mitkä vaiheet siinä on. Ja sitten tuli nämä työkalut ja kiinnostus niihin. Ja sitten me tehtiin esimerkiksi joskus, oli siis siitä on sitten joku 10 vuotta aikaa, niin tehtiin silloin sellainen, että me otettiin 100 hyvin niin kuin kasvanutta ja kannattavaa yritystä, joiden kanssa otettiin ne meidän tutkimukseen tai kontaktoitiin niitä, otettiin niitä mukaan, se mitä saatiin 10 niistä ja tutkittiin sitä, että miten he tekevät sitä strategiatyötä ja sitten tarjottiin sinne erilaisia menetelmiä ja katsottiin, mitkä toimii. Ja siinä samassa tehtiin myös semmoinen aika iso tutkimus, ihan niin kyselytutkimus siitä, että miten suomalaiset yritykset käyttää strategiatyötä. Sitten samassa tuli pengottua niitä, että miten muualla. Ja siitä ei ihan hirveästi niin kuin tietoa löydy. Että kyllä sieltä löytyy muutamia, ja tuossa kirjassa on mainittu, ne lähteet löytyy kyllä sieltä. Muutamia sellaisia, sieltä tulee usein nämä SWOTit ja 5 kilpailuvoimaa. Mutta se vaihtelee hirveästi, että jos vaikka meidän tutkimuksissa, niin siellä oli mukana vaikka isona yrityksessä, vaikka Atria. Se on sen kokoinen, että siellä on varmasti muutama menetelmä käynyt. Mutta sitten jos me otetaan se keskikokoinen suomalainen yrityseli, niin tähän se on 3 henkeä. Siis pieni, mikroyrityshän se on. Niin sitten siellä ei ole juuri mitään. Ja tätä problematiikkaa ja sitten just nämä luennot ja muut. Ja sitä kautta niin tuli ajatus, että tätä voisi jotenkin parantaa, että tähän voisi tuoda apuja. Ja sitten sen jälkeen, Vaasan jälkeen, tuli silloin tehty näitä konsulttijuttuja siinä sivussa, mutta sitten mä menin ihan täyspäiväiseksi erityisesti bisnekseen.
konsultiksi Talentvectia-nimiseen firmaan. Ja sitten sen jälkeen mä olen nyt niin kuin julkispuolella. Nyt tulee pian 5 vuotta täyteen Hauskehittämiskeskuksessa. Samoja juttuja edelleen. Kyllä. Johtamisen kehittämistä. No, nyt kun sä oot pitkän linjan niin strategiakehittäjä ja oot monen tyyppisen organisaation kanssa tehnyt työtä, niin millä tavalla sä näet, että strategiatyöhön vaikuttaa se, että on siirrytty sieltä niin kuin kulmahuoneesta sinne, että joukkoistetaan sitä strategiatyötä. Kaikki nämä niin kuin Lean startupit ja Geekwayt ja tämän tällaiset. Miten sun mielestä se niin kuin vaikuttaa tähän niin kuin strategiatyön kehittymiseen? Kyllä se tietty vaikuttaa ja se on niin kuin hieno juttu, että vaikka meidänkin, mitä nyt tehdään julkishallinnolle strategioita, niin kyllä me yleensä, tai siis käytännössä aina lähdetään siitä liikkeelle, että me halutaan kysyä asiakkailta, me halutaan kysyä sidosryhmiltä ja riippuu siitä organisaation koosta. Ei henkilöstö. Siis henkilöstöltäkin kysytään. Ja usein niin joku verkkokysely, jossa on paljon porukkaa, ja sitten haastattelua, jos mahdollista. Että vähän riippuu, että paljonko efforttia laitetaan. Mutta sitten ehkä tuleekin se niinku haaste, että miten se, niinku, me saadaan silloin, me saatetaan kysyä vaikka että henkilöstön näkemys siihen, että mitkä on vaikka seuraavan 5 vuoden aikaan 5 isointa muutosta, jotka mielestäni kohtaa. Ja siinä saadaan tosi hyvin niinku joukkoille ja näin. Mutta sitten ehkä se, että miten me siitä eteenpäin jatketaan niin, että siitä ei tule semmoista kakofoniaa ja että se pysyisi mahdollisimman yksinkertaisen. Kuitenkin se, just viimeksi eilen koulutuksessa pistin osallistujat miettimään, että miksi strategia onnistuu tai epäonnistuu. Se tulee ihan ne samat kuin aina. Muun muassa se, että siitä tulee kauhean sekavaa. Tietenkin se, että jos se ei porukkaa mukaan ollenkaan, tai siitä tulee sekavaa, tai siitä tulee se ei ole konkreettista, se ei liity ihmisten työhön, se jää sinne kulmahuoneeseen. Sitten se menee aina pieneen. Ja ihmisethän tietää sen. Ja siitä huolimatta se, vaikka tiedetään, että mikä sen saa menemään pieleen, niin silti se menee pieleen. Usein. Mutta joo, kyllä nämä kevyemmät ja ketterämmät menetelmät, niin ne on kyllä sellaisia. Ja esimerkiksi vaikka niin kokeilukulttuuri. Valtiollakin puhutaan paljon siitä kokeilukulttuurista. Se on niin juhlapuheissa mun käsityksen mukaan vielä, että ei se aidosti ei oikein pystytty siihen. Mutta miten sitten, jos sä ajattelet sitä, että mikä erottaa sen siitä, että nyt kun puhutaan niin kuin tästä Lean Startupista ja Geekwaysta, niin mikä erottaa sen sitten siihen, että tehdään kuitenkin niin kuin pitkäjänteistä niin kuin jonkun unelman ja idean taakse työtä, ettei se ole silleen, että joka aamu sprintissä päätetään, nyt vaihdetaankin suuntaan. Kyllä siinä pitäisi olla just sellaiset, että tavallaan, että miksi olemme olemassa ja mihin olemme matkalla. Niin ei voi joka päivä muuttua. Ja sitten se sellainen niin kuin strategisen aseman analyysi myös, että ei se voi koostua niin kuin 1000 asiasta. Että siellä on muutama semmoinen fundamentti. Että se voi nyt olla vaikka että fundamentti, että kiinalainen kilpailu laskee hintaa. Tai että raaka-aineen hinta on nousussa ollut viimeiset 10 vuotta. Muutama fakta sitten, että niin kuin näin maailmamme makaa. Ja sitten pitäisi pystyä miettimään, että no kerran tilanne on tämä, tältä niin kuin maailma näyttää ja tältä meidän vahvuudet näyttää ja mahdollisuudet ja näin. Niin sitten se, että no okei, miten tämmöisessä maailmassa menestyy. Sitten sinne muutama juttu. Ja sitten kun niin sit sen jälkeen voi tapahtua koko ajan, no kokeillaan ja kokeillaan ja kuultiin, että asiakas haluaisi tällaistakin, keksittäisikö me siihen ratkaisuun. Ja seuraavana päivänä voidaan etsiä uutta ratkaisua, mutta kuitenkin siinä niissä raameissa, että okei, tämän takia me ollaan olemassa, lähtötilanne on tämä, tuommoisilla asioilla pitäisi menestystä tulla, ja sitten sinne vaan kokeillaan paljon. Eli se on vähän niin kuin, tavallaan niin kuin strategiatyössä, missä mä olin mukana Elisalla, niin siellä käytettiin tämmöistä discovery-työkalua, ja yksi sen työkalun niin kuin johtopäätöksiä oli, että näyttäjien määrä tulee kasvamaan. Tässäkin huoneessa on varmaan nyt 6-8 erityyppistä näyttöä. Että miten se sitten vaikuttaa esimerkiksi niin kuin Elisan liiketoimintaan. Tai nyt eilen tapahtunut Davis Cupin Suomen pääsy finaaleihin, niin sehän tarkoittaa sitä, että jos sulla on niin kuin paljon tehdaskiinteistöä, nyt sä voit miettiä, että kannattaisiko pääkaupunkiseudulle perustaa 10 tai 15 uutta tenniskenttää, koska nythän se rupeaa trendaamaan. Totta. Siinä voisi olla sen jonkun toimitilayrittäjän niistä 5 oleellisesta asiasta yksi. Että nyt kytätään tätä tennistä ja tenniksen nousua. Ja siinä voisi olla sitten vielä, että jos ajatellaan, että tuosta tulisi niinku se tekisi vaikka tämmöistä niinku skenaariota, ja sitten se ottaisi sen yhden tuohon. Sitten se voisi miettiä, että mitkä tavallaan
pojut näyttäisi siltä, että se menee sinne suuntaan. Eli jos nyt tulee vielä, että okei, menestys paranee vielä, menestys on jatkuvaa, sitten se katsoisi jotain liittojen harrastajamääriä. Sitten se näkisi jo melko varmasti, että tämä tulee toteutumaan, että kysyntä tulee kasvamaan. Tai vastaavasti, että jos ne signaalit jääkin toteutumatta, niin se huomaa, että tämä oli pelkkä unelma. Että ei mikään enää näytäkään siihen. Se oli vaan haihattelu. Mutta mä sanon pojat silleen niin, että ihan mahtavaa tätä nauhoitettaessa mennään siis. Suomi on eilen voittanut Kanadan miesten tenniksen Davis Cupissa ja on etenemässä siitä eteenpäin. Ja Mikko on siitä, niin kuin minäkin tennispelaaja, kovin innoissaan. Tuohon olisi hienoa jäädä kiinni, nimittäin padelihan niin kuin teki hirveän nousu ja nythän tätä nauhoitettaessa niin kuin osa niistä yrittäjistä ja toiminnoista on niin kuin menossa jopa konkkaa, että kuinka niin kuin paljon nämä niin kuin elättää tai oikeasti pitkäjänteisesti. Mutta tuossa Mikolla oli siis, ja mukava kun kirjailijakin siihen tarttui, niin musta aika hieno niin kuin jotenkin jatkoajatus kirjalle, mitä me tässä syötetään tälleen lukuintoilijoina. Voidaan toimia myös esilukijoina ja sparraajina. Mulla on myös siihen semmoinen ehdotus, kun koko ajan tässä, miten oma toiminta menee, niin jotenkin myös semmoista niin kuin, haluaisin lukea ehkä enemmän lisää semmoisen niin kuin jatkuvan strategiatyön niin kuin tekemisestä, prosessista ja näin. Musta tuntuu, että maailma menee jotenkin. Vai onko se edelleen, ja kuinka pitkälle me pötkitään niillä semmoisella 3-5 vuoden strategiatyöllä, vai onko se sitten eri peli suhteessa suuret yritykset, jos säkin viittasit pieniin yrityksiin, onko se vaan niin kuin eri peliä aina niin? Niin, no kyllä se voisi kirjassakin siellä on mun yksi suosikkikuvioista Igor Ansofin 57 vaiheen prosessikuvaus strategian tekemiseksi. Se, tavallaan se, että miksi ihmeessä tähän on uskottu, no varmaan niin kuin siksi, että jos ajattelet, että se on kirjoitettu joskus 60-luvulla, toisen maailmansodan jälkeen, niin kuin jenkki-suuryrityksen johtajalle. Se on ehkä ollut terästehtailija, jossa niin kuin asiakkaat on jenkkien puolustusvoimat. Ei mikään ole estänyt tekemästä niin 30 vuoden strategiaa. Vaikka siis, että sulla on yksi iso asiakas, ehkä omistit rautatiet, kaivokset, satamat. Mikäs siinä? Ei sitä maailmaa mikään hetkä. Mutta sitten, ja sitten kun siitä tullaan niin kuin vaikka suomalaisiin suuryrityksiin, niin onhan se pitkäjänteisempää kuin pienyrittäjäelämä. Mutta sanotaan, että ei kukaan nyt 80 vuodeksi lähde suunnittelemaan. Mutta suuryritys, joo, siinä on jotakin tasaisempaa, varsinkin pienellä se, että ei voida tietää edes vielä, että okei, mikä se oikea suunta on tai muuta. Sellainen niin kuin ajattelu, että se on niin kuin jatkuvaa, siis malleja löytyy monia, mutta esimerkiksi se, että me mietitään strategista asemaa, me mietitään valintoja ja me mietitään toimintaa. Esimerkiksi näin. Ja tavallaan se, jos me puhtaalta pöydältä lähdetään, niin me tehdään se tilanneanalyysi, sitten me tehdään valintoja ja toimintaa. Yleensähän se menee jo, että meillä on toimeenpano jo menossa. Meillä on jo niin kuin, kyllä. Juna menee. Sinänsä saattaa olla haastavinta ymmärtääkseni. Niin. Kirjassakin sä toteat, että se saattaa olla haastavinta. Niin, yleensä juna menee jo. Niin. Ja se voi olla esimerkiksi, että se juna menee jo, ja se ei ole kovin kannattava se juna, mihin se menee. Sitten se rupeat siinä niin kuin, lennossa pitää saada korjattua sitä. Mutta sellaisen niin kuin sen toiminnan, ehkä se perusidea voisi olla se, että siinä on tietyt sellaiset valinnat. No ihan just aloittavalla firmalla. Kyllähän moni niin kuin menestyksellä pivotoi, muuttaa toiminnan ihan joskus muuksi. Et mä oon saanut olla, on mulla ollut muitakin bisneksiä, mutta nyt pojan limunmyyntibisnes, erityisesti Flowfestarin portilla, pivotoitiin ekana päivänä silloin pari vuotta sitten, niin se limunmyynti, se on hyvä, mutta juttiin korvatuu. Ihan siinä lennosta, korvatuu. Se on muuten tuotteena paljon helpompi. Pitää viileessä ja aika kevyt ja muuta. Ja katekin voi olla. Ihan hyvä oli. Mutta tietenkin suuryrityksen on vaikeampi. Ihan pieni saattaa tehdä. Joo, eikä meidän tarvitse tässä ratkaista sitä koko hommaa. Ja nyt tullaan muutama minuutti vielä menemään tätä ja mä haluaisin, Mikko, saat kertoa myös, mitä sä haluaisit kysyä ja näin. Mä haluaisin kysyä ehkä mikä on sun suosikkityökalu. Siitä me sovittiinkin, että sä voisit vastata siihen. Mutta sitten mä haluaisin kysyä ehkä sen, että jos tässä on kuulijoina sellaisia, jotka ehkä strategiatyö ei ole niin kuin tuttu, ja mä tunnistan sen, että siinä voi olla semmoista vähän haasteellista elementtiä monelle. Jotenkin se on vähän jännä, vaikka strategia on nyt
on niin kuin aika yksinkertainen juttu. Että me ollaan niin kuin, meillä on joku missio, visio ja me ollaan valittu niitä toimenpiteitä, miten sinne kohti mennään ja se on se strategia vaan ja sillä hyvä. Mutta se on monelle, mä tunnistan, niin kuin, että siinä on semmoista niin kuin haastetta. Niin nämä on ne mun 2 kysymystä. Mitäs Mikko sä haluaisit kysyä? No, sä Tero osittain jo vastasitkin mun viimeiseen kysymykseen, että siellä yksi lentävä lause, jonka mä poimin itselleni on, että mitä paremmin näet eteenpäin, niin sitä vähemmän yllättäviä tilanteita tulee vastaan. Mutta sä vastasit siihen jo osittain, että jos sä mittaroit sen, ei tarvitse tehdä skenaariot, mutta jos sä mittaroit sen, että jos siinä polulla tapahtuu nämä ja nämä asiat, niin silloin se strategia on toteutunut. Jotkut niistä mittareista ei toimi, niin silloin se strategia ei tule toteutumaan. Niin tämä oli se mun kysymys, että miten me voidaan varmistaa siitä, että me nähdään riittävän hyvin eteenpäin, mutta mä omalla tavallaan niin sain sen vastauksen vai kuulinko mä väärin? No mä voisin tuohon, että tavallaan niin skenaariotyöskentely ja ennakointi ja muut, jos ajatellaan tällaista, otetaan nyt vaikka tämä, että tuleeko tennishallia suosio nousemaan vai ei ja muuta, niin siis hirveästi siitä puhutaan. Ja mäkin olen niin tosissani sitä niin penkonut ja katsonut niin niitä, että okei, skenaariotyöskentely. Jos te nyt googlaatte skenaariotyöskentely, sitten huutavasti löytyy Selviä 70-luvun skenaario. Siis että se hirveästi puhetta, hirveän vähän niin semmoisia konkreettisia esimerkkejä. Mitä tuohon kirjaankin laitoin, niin ne oli siis niin kuin entiseltä kollegalta pankkimaailmasta tuli hyviä vinkkejä ja muuta. Ja sellaisia, että ja sitten ennakointityö niin kuin laajemmin ajateltuna, niin olen yrittänyt löytää semmoista konkretiaa paljon siihen, mutta niin onnistumatta kovin hyvin omasta mielestä. Et mun mielestä siinä olisi paljon parannettavaa. Nyt mä en muista enää, mikä se alkuperäinen kysymys oli. Kysymys oli se, että jos pitää arvioida sitä, että miten me onnistutaan siinä etupeltoon näkemisessä, niin sä osittain vastasit yhdessä kohtaa siihen, että jos on riittävästi mittareita, no tämä tennishalli, että jos niin kuin jäsenmäärät tulee kasvamaan, jos niin kuin valmentajien määrät on niin kuin kasvussa ja jos sitten niin kuin kenttien käyttökapasiteetit menet tekemään vaikka niin kuin talista ja jostain muualta niin kuin analyysiä, että paljon siellä on tyhjää tilaa, niin että jos tavallaan tuommoisellakin 3 mittarilla sitten tekisi investointipäätöksiä, että nyt mä perustan 10 minuuttia kenttää. Niin. Siis yleensä sanoisin, että siinä varmasti menee pieleen. Että on se nyt sitten vaikka tuo tennishalli, että joku tekisi sen analyysin, että se menee vaikka nyt, se menee sinne vaikka, se viettää viikon illat siellä tennishallilla. Kyttäilee sitä, että millaisia pelaajia siellä käy, onko ne perheet, kun siellä pelaa, vai onko ne tämmöiset kokeneemmat pelaajat, vai mitkä ne siellä on. Ja tekisi ihan niin tavallaan sellaisia mikrotason analyysiä. Ihan sama, että jos olisi perustamassa lounasravintolaa, miettii, että olisiko toi hyvä paikka, niin menee seisomaan siihen niin kuin vaikka päiväksi ja laskee, että moniko siitä kävelee ohi. Siis mikrotason juttuja. Ennen kuin yrittää tehdä jonkun maailmaa syleilevän SWOT-analyysin. Sitä sun. Siis että ottaa selvää. Siinä voisi olla oikein hyvä. Kyllä se luultavasti viikossa selviäisi se. Tulisi paljon tietoa siitä. Joo. Otetaan se sun suosikkityökalu ja sen jälkeen millainen on hyvä strategia ja sitten pistetään pillit pussiin. Suosikkityökalu tavallaan sellainen, kun tätä on tosiaan ihan tutkimusmielessäkin ollaan mietitty, että millä me saadaan niin kuin aikaiseksi ja ollaan tehty monien yritysten kanssa. Plus sitten nämä monet projektit sen jälkeen. Niin mun suosikki olisi Value Proposition Canvas. Yllätys. Ja se, että joku voisi sanoa, että eihän tämä nyt ole mikään strategiatyökalu, että tämä on markkinoinnin työkalu. On se ainakin täällä sun kirjassa. On se siellä, niin sitten se on virallisesti siellä. Mutta että miksi? No siksi, että kun siinä mietitään, mikä asiakasta ärsyttää. Ja se toki voidaan mennä niin, että kysytään asiakkaalta ihan suoraan, mikä on hyvin kannatettava. Mutta ihan niin kuin organisaation sisälläkin. Usein me tiedetään siihen vastauksia. Ja se on sellainen, että siitä lähtee aina se keskustelu liikkeelle. Siis, että jos ottaa nyt, on työkaluja, että kun sä meet jonnekin organisaatioon ja pistät sen pöydälle, että no niin, ruvetaan hommiin, niin se voi olla, siinä on se tyhjän paperiongelma, että ei tule mitään. Että toi on sellainen, että sitä keskustelua tulee väkisin. Ja sitten kun me saadaan niin kun asiakkaan ärsytyksiä esille, se seuraava vaihe, että no mietitään niihin ratkaisuja. Ja tästähän lähti jo strateginen kehittäminen käyntiin. Että se niin kuin väkisin saa aikaiseksi jotakin. Sen takia se on mun suosikki. Jos mun pitäisi ottaa yksi työkalu, millä mentäisiin tästä maailman tappiin, jos vain saisi yhtä käyttää, niin mä ottaisin sen.
Kyllä. Ja roustaminen jatkuu vielä loppuun asti, nimittäin kirjailija saa minuutin aikaa vastata kysymykseen, millainen on hyvä strategia? No se on, hyvä strategia on semmoinen, se on niin kuin huono vastakohta, ja huonossa yleensä on sitä, se on, no okei, hyvä strategia on sellainen, että se on yksinkertainen. No lähdetään siitä, että sitä on yhdessä tehty, koska jos sitä ei ole millään tapaa osallistunut porukkaan, niin siihen on se, että joku laittaisi ilmoitustaululle, että tästä lähtien toimitaan näin, niin se on tosi huono lähtökohta. Jengin pitää olla jollain tavalla mukana, se pitää olla selkeä, se pitää olla konkreettista kieltä, siinä pitää olla tehty valintoja, ei voi olla parasta kaikille. Se ei ole niin kestävä. Kyllä. Sitten se pitää pystyä pilkkomaan konkreettisiin palasiin. Me voidaan kutsua niitä must-win-battleiksi tai painopisteiksi tai kehitysteemoiksi tai muiksi, mutta sun pitää valita sinne jotain. Ja mä voin spoilata kaikkia strategiatyötä, että sinne tulee jotakin asiakkaisiin liittyvää, henkilöstöön liittyvää, yhteistyöhön liittyvää, ja sitten siellä on joku kannattavuuteen, laatuun liittyviä. Mutta ne tulee sinne usein. Mutta sen jälkeen, että no mitä siellä sitten tapahtuu, jos siellä lukee asiakaspalvelun parantaminen, mitä se on, että kuvataan se porukalla, että minkä tyyppisten asiakkaiden palvelun parantaminen, onko se niin kuin halventamista vai onko se monipuolista, että mitä se on. Ja tehdään sinne jotain projektiaiheita, jotain kehityskohteita. Mielellään arvioidaan niitä vielä hyödyn ja toteutettavuuden suhteen esimerkiksi. Ja sitten tehdään jonkunlainen tiekartta. Et sen jälkeen, kun siitä, ne strategiahommat loppuu, niin olisi joku käsitys, että mitä nyt tapahtuu. Ja se edellyttää myös sitä, että siellä on katsottu, että no, kenen vastuulla tämä on ja mitä tämän suhteen roolit ja vastuut mietitty. Ja sitten mitä pidemmälle se on mietitty, että miten ne ihmiset, miten ne työntekijät liittyy siihen, niin sitä paremmin. Et se pelkkä julistus, vaikka se olisi miten hienoa ja sen laittaa ilmoitustauluun, niin se menee niin kuin pieleen siinä. Periaatteessa hieno strategia tuskin tulee toteutumaan. Tällaisia ajatuksia. Olemme puhuneet ja Tero on puhunut strategiasta. Olihan se aika hienosti. Joo, näytän vielä kirjan kansi niin. Niin, kyllä. Pitäisikö kirjailla itse sitä? Kirjailija, huomaatte, että aiempi versio oli muuten sama kansi, mutta punainen. Se ei ole sen enempää lähdetty revittämään. Kyllä, näihin kuviin ja tunnelmiin. Millaisella tunnelmilla kirjailija on tässä ollut meidän keskellä puhumassa strategiasta? Oikein mukavin tunnelmi. Tästä on mukava puhua. Tämä on semmoinen, sanotaan kohtuu tuttu kenttä, eli tästä on mukava höpötellä. Juurikin näin. Kiitos myös kirjakeskustelija ystäväni Mikko, kuin myös te lukuisat katselijat ja kuuntelijat. Viemme tälläkin toivottavasti suomalaista bisneskirjallisuutta tältä osin keskustellen eteenpäin. Kiitos. Kiitoksia. Kuulemisiin. Moi moi.